Ja tämä ottelu, se on ainakin sytyttänyt uuden kirkkaan tähden. Tähden nimi on Juuso Hietanen, ikää 20 vuotta, 3. kausi HPK:ssa. Numero jo valmiiksi jäädytettynä isän peruna. 44 sekuntia peliaikaa jäljellä. Keinänen tässä aloituksessa Haissia vastaan. Forest vetää kiekon ränniä pitkin. Sitten lähtee jälleen Riksman, mutta nyt tulee Kaipainen ja tekee maalin! Peliaikaa 34 sekuntia jäljellä. Kivemäki siirtää Kaipaiselle, joka nostaa läheltä ylös. Kulmaa. Hieno maali. Ja jos joku väittää, että väärät jengit ovat finaalissa, niin tämän jälkeen voi olla ihan hiljaa. Tässä vielä uudelleen loistava nosto Kaipaiselta aivan ylänurkkaan. Ja Kivemäen huippusyöttö. Siinä paljon pelannut Laitinen jää kakkoseksi Kaipaista vastaan. Kaipainen väkisi punnertaa, hyvin kattoo veskari, nostaa raitin puolelta räpyä yläkulmaan. Kivemäki maalisyöttäjä. Ja tämä on Marko Kivemäelle 2.